Moi vaan kaikille, minä olen tosiaan Juhani Mykkänen. Mä oon vähän sekalainen jäpä. Mä oon tosiaan, niin kuin Maria äsken tässä sanoi, niin mä oon ollut Hesarin duunissa toimittajana, muun muassa vetänyt Nyttiä ja Radio Helsinkiä. Ja toisaalta mä oon valmistunut TKK:lta diplomi-insinööriksi, lukenut vähän IT-bisnes siellä ja nykyään mä oon semmoinen media-alan yrittäjä. Mä haluaisin kertoa teille, että millä tavalla te pystytte vallottamaan maailman. Se lyhyt vastaus on opettelemalla tietokoneohjelmointia. Pitkä vastaus tulee seuraavien minuuttien aikana. Mitä ohjelmointi on? Käsi ylös nopeasti. Kuinka moni osaa selittää pikkulapselle, mitä tietokoneohjelmointi on? Ehkä noin 10% ihmisistä nosti juuri kätensä. Aika moni ajattelee, että ohjelmointi on tätä. Tuollaista vähän monimutkaisen näköistä munkkilatinaa, jossa ajetaan matemaattisia symboleita. Sitä kirjoittaa semmoista matikkanörtit. Sitä tehdään jossain about tämän näköisessä ympäristössä, jossa joku tällainen asiallinen jäbä tuolla taustalla puuhaa jotain. Ja sitten on vähän niin kuin pitää olla tosi niin kuin jotenkin se, että pystyy tekemään tätä näin. Ja tavallaan siinä on niin kuin paljon pointtia, mutta ehkä mitä mä haluaisin teille nyt viestittää ensinnäkin on se, että mitä ohjelmointi pohjimmiltaan on. Ohjelmointi on sitä, että rakennetaan uusia asioita ja luodaan uutta tietokoneiden avulla. Ja se vaatii sitä, että pitää pystyä kertomaan tietokoneille, mitä niiden pitää tehdä. Ohjelmoinnissa ihminen käskee tietokonetta. Ihminen miettii, mikä ongelma meidän pitää ratkaista ja minkälainen tietokoneohjelmisto pitää rakentaa, jotta se ongelma saadaan ratkaistua tai se joku uusi asia. Ja pohjimmiltaan siis ohjelmointi myös esimerkiksi tätä. Tässä on neljäsluokkalaisen pikkutytön kirjoittama algoritmi. Tämä on tehty Espoon Perkkaanpuiston koulussa. Tehtävä on ollut rakentaa kuvitteellinen robotti, joka lajittelee karkkeja oikeanlaisiin pusseihin. Ja tässä robotti lajittelee dumerit ja omarit ja geishat oikeanlaisiin rasioihin. Tätä on ohjelmoinnillinen ajattelu. Tämä on se niin kuin vaikea osa ohjelmoinnissa. Se, että osaa sitten niitä kirjoittaa niitä tietyn ohjelmointikielen termejä, niin se tulee kyllä sitten. Mutta se, että osaa pilkkoa sen ongelman osiin ja miettiä, mitä se tietokone pitää sanoa, että se ratkee, niin se on se niin kuin pihvi. Ja sen pystyy oikeasti oppimaan hyvin moni ihminen. Miksi tämä on tärkeää? Miksi mä olen sitä mieltä, että meidän kaikkien pitäisi vähän ymmärtää enemmän ohjelmoinnillista ajattelusta? Niin syy on oikeastaan siinä, että ohjelmoija on se, joka tällä hetkellä muuttaa ja rakentaa maailmaa. Esimerkiksi elokuvien erikoistehosteet, niitä ei voisi olla ilman, että ohjelmoija tekee asioita. Ohjelmoisen ohjelmiston, jolla elokuvien erikoistehosteita tehdään. Lääketieteelliset tietokannat, tietojärjestelmät, mitä käytetään nykyään sairaalassa, ne on ohjelmoijien tekemiä. Me tarvitaan älypuhelimille sovelluksia, jotta voidaan olla Instagramissa tai Facebookissa tai tähän mitä muuta tahansa. Ohjelmoja luo ne ohjelmistot. Me tarvitaan robotteja nykyään, jotka lajittelee meidän puolesta vaarallista jätteet. Tässä suomalaisen Gen Robotiksen robotti, joka ihmisen puolesta erottelee metallit ja puut ja vaaralliset asiat sieltä asbestipölyn keskeltä. Ihmisten ei tarvitse mennä sinne puuhastelemaan. Ohjelmoja mahdollistaa tämän. Ohjelmoja tekee itsensä parkkeeraavan auton, jota on nykyään kuinka paljon jo. Meillä ei olisi Pinterestiä ilman, että joku olisi koodannut sen. Ajatelkaa, mikä sääli. Ohjelmoija saa aikaan sen, että raketti voi lähteä taivaalle. Tietysti myös ne raketit, jotka räjähtää tekemiä, sen takia pitää hyviä ohjelmoja ja raketit pääsee kuuhun asti. Siinä voi olla vähän paineita, mutta kannattaa skarpata. Datajournalismi, erilainen informaation visualisointi on nykyään ihan useampien käden saatavilla, koska ohjelmointityökalut, joilla pystytään tekemään vaikeista asioista havainnollisia animaatioita ja visualisaatioita, on yhä helpompia käyttää. Ja ohjelmoja tekee sekä ne työkalut, että saattaa käyttää niitä työssä. Taide on yksi asia, missä koodausta käytetään yhä enemmän. Tehdään musiikkia, tehdään videoita, tehdään animaatioita. Jos tässä lähtee kohta soimaan musiikkipätkä, joka on Chopinia. Yhdysvalloissa Rochesterin yliopisto on musiikillisesti äärettömän arvostettu yliopisto. Ja siellä laitettiin, sen yliopiston tutkijat laitettiin, odotan, että musiikki loppuisi, kun painan tästä näin. Niin. Sen yliopiston tutkijat laitettiin kuuntelemaan tätä äskeistä biisiä ja muuta Chopinin säveltämää musiikkia. Ja sen jälkeen arvioimaan, että mikä näistä on tietokoneen säveltämää ja mikä on Chopinin säveltämää. Tuo äskeinen biisi oli itse asiassa tietokoneen säveltämää, mutta valtaosa niistä tutkijoista luuli, että toi on aitoa Chopinia. Ja ne puolestaan äänesti yhtä aitoa Chopinia tietokoneen säveltämäksi biisiksi. Että ohjelmoimalla saa tällaistakin aikaan.
Ohjelmointi on myös tosiaan tämä mun puheen otsikon mukaan realistinen tapa vallottaa maailma. Käytännössä, jos ajatellaan vaikka sitä esimerkkiä, että Marimekko tekee jonkun hienon kuosin, joka painetaan, jota lähdetään levittämään ympäri maailmaa, niin se pitää se kuosi, se pitää painaa, se pitää jaella sinne kauppoihin, jotta kaikki maailman ihmiset voi ostaa sitä, niin sitä pitää olla saatavilla eri kaupoissa. Siinä on hirveän määrä rahaa, aikaa, kuljetuskustannuksia, menee tähän kaikkeen fyysisen asian monistamiseen ja kuljettamiseen ympäriinsä. Kun taas suomalainen pelitalo nimeltä Supercell, meidän suurimpia menestystarinoita lähivuosilta, tekee pelin nimeltä Clash of Clans. Sitä voidaan, kun se peli on tarpeeksi hyvä, se voidaan laittaa Apple App Storeen, sitä voidaan levittää ja jakaa ympäri maailmaa. Se monistaminen on ilmasta, koska se on bittejä. Se lataaminen puhelimelle onnistuu ilman, että pitää lähteä autolla kauppaan. Tämän takia tämä peli vallotti maailman. Supercell teki viime vuonna, jokainen Supercellin työntekijäkin teki firmalle keskimäärin yli 3 miljoonaa euroa voittoa. Ohjelma jo saa töitä. Mä näytän tästä vain yhden kuvan. ICT-alalla seuraavan 5 vuoden aikana 17 000 avainta työpaikkaa. Jos mietitte, että minne haette lukiosta opiskelemaan, niin kannattaa ottaa huomioon, että tällä alalla on töitä. Ohjelmoija määrää robotteja. Tämä on asia, mistä mä puhun vähän enemmän. Ajatelkaa sellaista tilannetta, että ihminen menee pellolle kaivamaan ojaa. Se on ihminen, että te ette ole koskaan aiemmin kaivannut ojaa. Te rupeatte kaivamaan sitä, että saatte aikaan puolessa tunnissa ehkä 2 metriä hyvää ojaa. Sen vieressä on Jenni, se on Suomen paras ojankaivaja. Se tekee puolessa tunnissa 8 metriä. Se on 4 kertaa parempi ojankaivaja kuin te. Kuitenkin teillekin on käyttö. Teille kannattaa maksaa palkkaa, koska teillä on lihakset, joilla te voitte kaivaa ojaa. Te ette saa yhtä hyvää palkkaa kuin Jenni, mutta te et kannattaa ottaa sinne pellolle. Nyt ongelma on se, että robotit on pirun hyviä tekemään kaikkea, mikä vaatii lihastyötä. Ajatelkaa näitä kahta ukkoa tässä seuraavassa kuvassa. Tai akkaa, en tiedä, ei näy. Näillä oli tosi paljon duunia vielä 100 vuotta sitten. Hevosia tarvittiin vetämään auroja pellolla ja muutama 100 vuotta sitten ne kuljetti ihmisiä sotaan. Nyt tilanne on se, että meillä on traktorit, meillä on panssarivaunut. Hevosia tarvitaan lähinnä ajamaan ravirataa ympäri tuolla, että saadaan ihmiset saa veikata niin kuin totoa. Aika pitkään oli sellainen vaihe, että aina uusi tekniikka teki hevosten elämästä vaan mukavampaa. Ei tarvinnut enää mennä sen sotaan, ei tarvinnut enää vetää auraa, mutta nyt oikeasti ei hevosia ole enää duunia. Tämä sama on käymässä ihmisille. Me ollaan kaikki tällä hetkellä hevosia, lihastyö käy yhä vähemmäksi. Ajatelkaa tätä pelottavaa robottia. Seuraavassa kuvassa. Tässä kuvassa kerron vaan, että maataloustuotanto, ihmiset, jotka työskentelee maataloudessaan 200 vuodessa, niiden määrä on tippunut 90% pariin prosenttiin. Ja syynä on ihmisten työpaikkojen menettämisen tämmöiset pelottavat robotit, kuten seuraavassa kuvassa. Tämä on pankki Otto Automaatti, jota ei edes ajatella, että se on robotti, mutta tähän vie siis kassavirkailijoiden työt. Vastaavasti meillä on VR-lippukassat, jotka vie kassavirkailijoiden työt, tai meillä on Ikeassa kassoja, jotka ei me tarvita sinne enää niin kuin 10 kassaneitiä tai kassaherraa, me tarvitaan yksi, joka vahtii sitä 10 robottikassaa siellä. Jos ajatellaan vähänkin luovempaa työtä, esimerkiksi baristan työ on semmoista, että tässä on tämmöinen robotti, joka tekee niin pirun hyvää kahvia, että ei se varmaan pärjää siihen niin huippubaristalle, mutta se tekee ihan riittävän hyvää kahvia siihen, että moni ihminen on tyytyväinen. Tai pörssikurssit on pitkään ollut sitä, että botit vaihtaa tuolla keskenään osakkeita. Ihmisillä on enää hyvin vähän roolia tosi monissa kaupankäynnin vaiheissa pörssissä. Tässä on Baxter-niminen robotti. Se on erikseen suunnitettu siihen, että sille voidaan opettaa mikä tahansa liikesarja. Se pystyy sulkemaan laatikolta liukuhihnalla, se pystyy kaataa viiniä pulloon. Jopa sen ilmeestä näkee, että tietää Baxter mitä tekee. Tuossa sanoo, että tähän piru itse varmaan, kaikki tietää, että nyt muuten Baxter on niin liekeissä. Ja sitten jos on ihan varma, että se tekee, se ilme muuttuu hätääntyneeksi, sinne ihminen voi mennä auttamaan Baxteria sitten. Itsensä ajavat autot, niitä on nyt jo olemassa, ne ajaa nyt jo paremmin kuin ihmiset. Niitä ei tarvitse olla täydellisiä, niitä riittää, että ne on parempia kuin ihmiset. Pelkästään Jenkeissä joka ikinen päivä kuolee ihmisten ajamissa auto-onnettomuuksissa muita ihmisiä niin paljon, että se on sama kuin ajas lentokoneellinen ihmisiä niin kuin turmioon, törmäs maahan ja kaikki kuoli. Sen verran jengiä kuolee joka päivä, koska ihmiset on vaan niin paskoja autokuskeja. Itsensä ajavat autot on paljon parempia, ja kun ne tulee, ne valtaa alan, niin 70 miljoonaa ihmistä tulee menettämään työpaikkansa tietyllä aikajänteellä, jotka kuljettaa tällä hetkellä muita ihmisiä tavaroita paikasta toiseen. Sama pätee myös tämmöisiin valkokaulustöihin, niissäkin työpaikat tulee vähenemään robotisaation myötä. Tietokoneet pystyy nyt jo käymään läpi esimerkiksi lakitieteellisiä dokumentteja, etsimään satojen dokumenttien joukosta sitä ennakkotapausta, mitä tarvitaan johonkin tiettyyn keissiin. Ihmiset pystyy
Tässä on niin kuin lääkäri kuvassa, jonka kaikki ehkä tunnistaa. Tietokoneet on todella hyviä käymään läpi isoja potilastietokantoja, selvittämään siellä, minkälaisilla lääkkeillä voi olla, minkälaisia yhteisvaikutuksia tietokoneen potilaalle ja muuta vastaavaa. Tietokoneella on käytössään kaikki maailman lääketieteellinen tieto, missä yksittäinen lääkäri joutuu opiskelemaan kaikki asiat pänttämään itsekseen yötä myöten päähänsä, jotta tietää. Vastaavasti itse olen ollut toimittaja, niin myös robotit tekee myös toimittajan töitä tällä hetkellä. Ne nyt jo raportoi urheiluottelujen tuloksista ja pörssiosaketuomisesta osavuosikatsauksista ja muusta. Robotit pystyy tekemään niistä journalismia. Tämän pointtina olisi vaan se, että miksi opetella ohjelmointia, niin ohjelmoija on se, joka tavallaan määrää niitä robotteja, osaa kertoa robotille, mitä sen pitää tehdä. Jos se robotti vie sun työt, niin sun ainut vaihtoehto on tulla siksi ihmiseksi, joka määrää sitä robottia. Pitääkö jokaisella ohjelmoida? Ei. Mä en todellakaan yritä sanoa, että meidän kaikkien pitää olla koodareiksi. Mä korostan, mä en missään nimessä mikään guru-koodari. Mulla ei ole mitään niin kuin natsoja täällä olla niin kuin selittäen teille, että hei, että kaikkien pitää olla tosi hyviä koodareita. Mä oon opiskellut ohjelmointia yliopistossa itse ihan perusteet. Mä oon siitä todella iloinen, se on auttanut mua ihan sikana työelämässä, että mä tiedän jotain siitä asiasta. Ja se on se tavallaan taso, mitä mä toivoisin, että ihmiset niin kuin jäisi käteen tästä. Tämä on semmoinen asia, että ihan perusasioiden ymmärtämistä on hirveästi hyötyä. Tätä voisi verrata enkun osaamiseen. 100 vuotta sitten ei ollut mitenkään välttämätöntä, että kaikki puhuu enkkua. Nykyään se on aika itsestäänselvyys. Tämä on myös sellainen asia, että ihan pihan on tosi tärkeää, että me ymmärretään enemmän siitä, millä tavalla tietokoneet toimii, miten niitä käsketään. Ei kaikkien tarvitse osata tehdä sitä tosi hyvin, mutta on hyvä ymmärtää ne perusteet. Esimerkiksi Tampereella on sellainen Vincent-niminen yritys, se on ohjelmistotalo, valittu Suomen parhaaksi työpaikaksi koko luokassaan. Niiden työhakemukset koodareiksi, niin luokkaa 1% on mimmejä. Ei, tämä ei, niin kuin vaan vetele. Tämä ei voi olla joku kundien yksin oikeus, että vaan kundit saa tehdä sitä asiaa, mikä tällä hetkellä muuttaa maailmaa kaikkein eniten. Ja teidän kannalta muuten, te olette nyt aika monen täällä lukioalainen, koodaus tulee peruskouluun 2016. Se on se syy, miksi mä oon tämän hankkeen tiimoilta ylipäänsä niin kuin herännyt, koska niin kuin me haluttiin Liukkaan kanssa tehdä opas siitä, että miten sitä ohjelmointia siellä peruskoulussa, miksi sitä pitää opettaa, miten sitä voi siellä opettaa. Se tulee muuttamaan Suomen asemaa, että meidän skidit rupeaa opettelemaan ohjelmoinnillista ajattelua ekaluokasta lähtien. Te olette sieltä vaan vähän niin kuin väliinputoja tässä, että just jättänyt peruskoulun taakse, olette nyt lukiossa, ja nyt sitten hemmetti, nyt ne rupeaa siellä opettamaan sitä ohjelmointia. Tämä vastuulla ottaa pallo omalta osaltanne haltuun. No mitä te itse voitte tehdä nyt, mitä meistä jokainen voi tehdä, jos mä oon vähän kiinnostunut tässä asiasta. Mä yritän olla hyvin realistinen tässä, ei sitä, että kaikista tulee huippukoodareita, mutta pari juttua, tai oikeastaan pari verkkosivusto, minne voi mennä suoraan täältä tänään ennen kuin lähtee illanviettoon. Koodaustunti.fi. Siellä pystyy yhdessä tunnissa saamaan peruskäsityksen siitä, mitä ohjelmointi on. Voi tehdä muutamia harjoituksia. Siellä on makeita juttuja, esimerkiksi Angry Birds-aiheinen tuommoinen harjoitus, missä liikutellaan tuolla possun perässä. Siinä opitaan vähän sitä, että minkä tyyppiset asiat, minkälaisia komentoja yleensä ohjelmoija antaa tietokoneelle. Tai esimerkiksi Khan Academy on toinen ilmainen verkkokurssi ympäristö, jossa voi opiskella JavaScriptia, nämä, joka on siis ohjelmointikieli. Nämä on todella yksinkertaisia harjoituksia, ei ehkä suoraan näytä siltä, mutta kaikki lähtee siitä oletuksesta, että eläessäsi et ole koodannut riviäkään. Kolmantena esimerkkinä Code Academy, maailman suurin verkkokouluttaja ohjelmoinnissa. Jälleen kerran siellä lähdetään yksinkertaisista harjoituksista, opetellaan kirjoittamaan sitä ohjelmakoodia, saadaan vähän käsitystä, mistä on kyse. Ja lähtötaso tarvitsee olla vaan 0. Sä voit aloittaa siellä ihan, vaikka et ikinä eläisessä koodannut riviäkään. Ja tää on ilmasta. Eli mä jätän tähän viimeiseksi takaisin kalvoon, missä on 3 osoitetta. Ottakaa joku näistä ylös ja aloittakaa siitä, niin te voitte valloittaa maailman.